Tervetuloa Sotahistoriaa-podin viisiosaiseen Suomen sisällissotaa käsittelevään jaksosarjaan. Tämä sarja on toteutettu yhteistyössä Vapaussodan Invalidien muistosäätiön kanssa. Sotahistoriaa-podi kiittää. Ja nyt jakson pariin. Tervetuloa Sota- ja pariin! Ja tervetuloa myös tähän meidän viisiosaisen Sällissotaa käsittelevän jaksosarjan viimeiseen osaan. Tässä jaksosarjassa me ollaan käyty Suomen matka aina sieltä keisarikunnan kansallisromanttisista ajoista sisällissodan kauhujen kautta vankileireille. Ja tässä viimeisessä osassa käymme sitten vähän läpi Suomen eheytymistä siitä sodan repimästä valtiosta, mikä se oli vuonna 1918, aina sitten siihen valtioon, joka tulisi vuonna 1939 nousemaan yksissä tuumin Neuvostoliittoa vastaan ja taistelemaan urhoollisesti talvisodassa. Eli tosiaan aikamoinen matka tullaan käymään noin niinku henkisesti, mutta myös niinku materiaalisesti ja fyysisesti tässä ihan muutaman kymmenen vuoden sisällä näiden kahden sodan välissä. Pidemmittä puheitta siis, niin eiköhän lähetä perkaamaan tämän päivän epistolaa, ja täällähän ollaan taas jälleen kerran mikin varressa meikäläinen Eli Vikkevaltanen ja Turun studiossa. Terve vaan kaikille, Ville Remaal. Ja kuten sanottu, niin matka on aika huikea, mutta loppupelissä kun miettii, niin tämä sisällissodan jälkeinen kehitys on varmaan sodan yksi ihmeistä suurimpia. Se ei ole niin tajuttoman pitkä aika siitä, kun Tampereella kiväärit paukkuivat siihen, että samat kansanjoukot yhteisessä rintamassa vastustivat sitten ulkoista uhkaa talvisodan hengessä. Siihen väliin mahtuu aivan valtavasti mielenkiintoisia kehityskulkuja Suomen historiassa ja yhteiskunnan kehityksessä. Jep. Ja on kyllä muutenkin ihan mukava, että saadaan pikkuhiljaa tämä jaksosarja pakettiin niin sanotusti, koska kyllä tässä niinku on aiheesta tullut velko paljon luettua viimeisen neljän viiden kuukauden aikana. Siis tämä meidän jaksosarjahan on kestänyt nyt noin suunnilleen yhtä kauan kuin mitä se itse sota kesti. <laughs> niin, äh, ellei pidempäänkin, jos lasketaan tota no, niin aivan alusta asti. Mutta kuten myös silloin jaksosarja alussa sanoin, niin me tullaan myös käymään tässä vähän sen sitä ulkopoliittista ja kansainvälistä tilannetta, mikä tuohon aikaa Euroopassa vallitsi, koska niin kuin tässä ollaan monen kertaan todettu, niin Suomi ei ollut mitenkään yksin näiden ongelmiensa kanssa tässä 1917, 18, 19, vaan nämä, tämä Suomen sisällissota ja nämä kehityskulut, mitä Suomen taloudessa ja yhteiskunnassa nähtiin, oli ihan osa tällaista yleistä itä-eurooppalaista kaaosta ja hämminkiä, mikä aiheutui tässä ensimmäisen maailmansodan loppupuolella ja sitten heti sen jälkeen. Ja totta kai niin kuin Venäjän vallankumouksen mainingeissa. Eli semmoinen epistola oli sitten tänään tiedossa. Tosiaan, siis kun puhutaan Suomen politiikasta, ja mehän tullaan puhumaan siitä aika paljon tässä jaksossa, niin pitää ottaa huomioon niin kuin se yleinen meininki, mitä Euroopassa oli. Siis Venäjän keisarikunta, Ottomaanien sulttaanikunta, Saksan keisarikunta ja Itävalta-Unkarin keisarikunta oli kaikki romahtanut tässä niin kuin siis kahden vuoden sisään. Mikä, jos mietitään. Niin kuin kuinka valtava mullistus se on ollut siihen aikaan itäisessä Euroopassa eläville ihmisille, niin voidaan melkein verrata, että niin johonkin Rooman imperiumin luhistumiseen verrattava tämmöinen kaikkia elämän osa-alueita koskettava poliittinen mullistus. Kuitenkin, kun puhutaan nyt tässä Suomesta myös, Tämän jakson aikana, niin mä haluaisin, että kaikki kuulijat pitää niin kuin koko ajan tämän takaraivossa myös mukana. Koska siis Ranska ja Britanniahan, vaikka ne oli voittanut ensimmäisen maailmansodan, tietenkin amerikkalaiset, niin Amerikkahan oli siis täysin sulkeutunut tässä heti ensimmäisen maailmansodan jälkeen. Ne päätti, että nyt oli otettu niin hirveä määrä miestappioita, vaikka siis suuressa kuvassahan se oli aika pieni määrä, mutta siis kansakunnalle, joka ei ollut käynyt, yli sata vuoteen mitään niin mainittavia sotia, niin uh, nekin miestappiot oli aika suuria, plus amerikkalaisista tuntui siltä, että niin kuin, tämä Euroopan sota ei nyt ollut niinku yhtään meidän juttu, että minkä takia jonkun Johnin jostain Ohajoista pitää käydä kuolemassa Flanderin mutaisille kentille sen takia, että parilla sisäsiittoisella eurooppalaisella monarkilla oli jotain niin kuin, kähinää keskenään. Britannia, vaikka olikin niinku vielä se maailmanmahti tähän aikaan valtava imperiumissa ansiosta, ne oli ottanut valtavat, valtavat tappiot ja se imperiumin yleinen heikkous oli alkanut näkymään myös niin kuin ulkopuolelle. Pikkuhiljaa kansakunnat siellä Intiassa, Afrikassa, YMS alkoi vähän mietiskelemään, että jos Britannia on ottanut näin käsittämättömän pahasti dunkkuun, niin ehkä meilläkin voisi olla jotain mahdollisuuksia itsenäistymiseen. Ja sitten toisaalta Ranska, joka oli tietenkin Manner-Euroopassa tykännyt päälliköidä aika paljon niin kuin Saksan kiistakumppanina ennen ensimmäistä maailmasta koko ajan, niin oli ottanut niin hirveät miestappiot länsirintamalla, että oikeastaan niiltä oli käytännössä kadonnut niin kuin iso osa yhden sukupolven miespopulaatiosta. Eli näillä perinteisillä maailmanvalloilla ei ollut siis yksinkertaisesti taloudellista, eikä niin miesvoimaa proisoida perinteistä valta-asemaansa pitkin Eurooppaa, mikä on myös toisaalta johtanut siihen, että kaikenlaista tämmöistä sekasortoa pääsi niin täysin spontaanisti valloilleen. Paikka sanoa, että sellaisena historiallisena ajanjaksona, niin tämä on aivan käsittämättömän jänne just sen takia, että Sellaisen niin kuin pyörivän ja vyöryvän muutoksen tahti oli aika suuri. Niin kuin sanoit, niin nämä sisäsiittoiset Euroopan valtasuvut ja tota, monarkiat niin oli ollut se normaali, jossa järjestyksessä asiat olivat pitkään maanneet. Mutta Suomessakin kerittiin näkemään sellainen draaman kaari niin kuin sosialistisesta kansanvallankumouksesta tai sisällissodasta kuningashankkeeseen, joka on niin aivan himmeä tuota, <tö> hetken ö, tuote, joka kuitenkin ihan vakavissaan johti siihen, että voidaan teknisesti sanoa, että Suomella oli kuningas hetken aikaa. Mutta se lopulta sitten päättyi Saksan häviöön ensimmäisen maailmansodan rintamilla ja Suomesta vakiintui tasavalta. Tästäkin me tullaan vielä puhumaan enemmän, mutta kertoo vaan siitä, kuinka valtavia suurten muutosten aallot vaikuttivat täällä kotimaassakin sitten sisällissodasta eheytymiseen. Jep. Mutta ennen kuin ruvetaan tässä enemmän puhumaan kuningashankkeesta, niin otetaan pikku askel takapakkia ja tarkastellaan hetki sitä, että minkälainen poliittinen ilmapiiri Suomessa oikeastaan oli heti tämän sisällissodan jälkeen. Niin kuin me jo aikaisemmin sanottiin viime jaksossa, kun käsiteltiin vankileirejä, niin siinä heti sodan jälkeen oli semmoinen hirmuinen kostovimma, mikä sitten aika nopeasti muuttui siihen, että tajuttiin, että okei, meidän pitää kuitenkin vielä niin kuin elää samassa yhteiskunnassa, mikä tarkoittaa sitä, että meidän on pakko yrittää jotenkin integroida tämä punainen osuus väestöstä vielä takaisin tähän suomalaiseen yhteiskuntaan, koska yksinkertaisesti muuten täällä ei tulla pärjäämään. Sisällissotahan oli aiheuttanut sen, että asenteet kovenivat monin paikoin, etenkin tässä voittaneiden valkoisten rivissä. Monista alkoi tuntua, että vuoden 1906 eduskuntauudistus ja yleinen äänioikeus olivat johtaneet Suomen tähän poliittiseen umpikujaan, joka lopulta johti sisällissotaan. Alettiinkin kaivata jonkinlaista auktoriteettia, joka olisi pikkumaisen parlamentaarisen nokittelun yläpuolella. Monissa maissahan tämä tämmöinen samanlainen fiilis oltiin ratkaistu sillä, että niillä on kaksikamarinen parlamentti, jossa yleensä sitten se ylempi kamari on semmoinen vähän konservatiivisempi ja sitten alempi kamari on semmoinen meidän eduskuntaa vastaava niin kuin oikea eduskunta. Kuitenkin Suomessa monet katsoivat ympärilleen ja näkivät muut pohjoismaat esimerkkeinä vakaasta valtiosta, jossa kuningashuone toimi eräänlaisena tämmöisenä kansaa yhdistävänä voimana. Oli Suomessa ollut monarkisteja jo ennen tätä Sisällissotaakin, mutta sodan jälkeen monet maltillisemmat konservatiivit alkoivat kannattamaan monarkismia. Valkoisten sisällä nousi etenkin merkittävään asemaan Saksaa kannattava aktivisti Siipi, joka toivoi Suomen liittämistä monenkirjavaan eurooppalaisten kuningasperheiden joukkoon ja sitä kautta mahdollisesti liittää Suomi. Integraalisena osana Saksan imperiumia niin kuin tämmöiseen mittel eli Keski-Eurooppa-konseptiin, jossa Suomi sitten saisi osansa tämän teollistuneen ja vauraaman Keski-Euroopan kehityksestä ja tämän kehityksen hedelmistä. Ja siihen voisi sitten ehkä kuulua jopa tämmöinen sotilaallinen apu, jos lähdettäisiin Karjalaa valloittamaan. Mikä oli siis monillakin radikaaleimmilla valkoisilla suunnitelmissa. Tosiaan Venäjän sisällähän riehui sisällissota parhaimmillaan tässä 1918, että vaikka se tällä hetkellä saattaa ehkä tuntua hiukan tuulesta temmatulta, että tämmöinen sodan runtelema ja rutiköyhä kansakunta, mitä Suomi 1918 oli, lähtisi sinne tekemään jotain suuria sotilaallisia peliliikkeitä, niin pitää muistaa, että me olemme jo aikaisemmissa jaksoissa kiinnittäneet huomiota siihen, mikä määrä visiota oli kuitenkin ilmoilla näihin aikoihin <coughs> ihan ympäriinsä. Nimenomaan, ja kylläpä näistä visioista kehkeytyi ihan oikeita sotaretkiä tuonne Venäjälle, mitkä me ollaan itse asiassa käyty läpi meidän heimosotaa käsittelevissä jaksoissa. Hienosti sota ja historiaa podin historiallinen tilkkutakki alkaa löytämään kulmista toisia jaksoja. Meidän tota, Villi Itäkirjan kirjoittanut ja tota, aset, aihetta tutkinut vieraamme Oula Silvennoinen, hän on tästä kertoa jo aikaisemmissa jaksoissa, mutta Sota-hankkeet, tämmöiset vähän epävirallisten ja sekalaisten sotilaallisten joukkojen su suuruuden, hieman suuruuden hullut tota, yritykset lähteä vapauttamaan heimoveljiä itä alueelta, nykyisen Venäjän alueelta, olivat kuitenkin niin kuin melkein suoraa seurausta sisällissodan päättymisestä. Ja mehän tiedämme, että osa näihin retkiin osallistuneista nuorista miehistä nimenomaan hakivat sitä sellaista samanlaista klooriaa, mitä jääkärit olivat saaneet osakseen sisällissodassa ja heidän niin kuin, tietyissä piireissä vallitseva asemansa Suomen pelastajina ja vapauttajina. Pitää tässä muuten vielä mainita tästä, kuningaspuliveivauksesta semmoinen homma, että siis tämähän ei ollut mitenkään Suomelle uniikki juttu, vaan näitä tämmöisiä samanlaisia hän tapahtui esimerkiksi Kreikassa ja Albaaniassa, missä siis ihan surutta otettiin joku kruunupää jostain Keski-Euroopasta, jolla ei ollut oikeasti mitään tekemistä sen maan asujaimiston kanssa. Että Kreikan kuningashuone, muistaakseni, mitenkäs se nyt olikaan, joku Tanskan kuninkaista vai kuningattarista tuohon aikaan, niin sillä oli, se, se, oli jotenkin niin kuin Kreikan ja Tanskan kuningatar samaa aikaa, tai joku tämmöinen siinä oli. Että niin Kreikan ja Tanskan kuningashuoneet oli niin kuin yhteydessä keskenään jotenkin integraalisesti näiden tämmöisten naimakauppojen osalta. Oliko tämä nyt sitten sitä aikansa realpolitiikkaa, Musta tota, tietysti ei voi mennä aikalaisten pääsisään ja tietää, mitkä olivat siellä ajatukset taustalla, mutta tämä kuulostaa kauheasti siltä, että yritettiin hakeutua sen ö, vanha eurooppalaisen kuninkaallisen rahaeliitin piireihin tekemällä tällaisia va naimakauppoja, jossa vedetään niin kuin esimerkiksi Suomen tapauksessa nyt joku aivan naftaliinista <laughs> oleva saksalainen Mecklenburgin herttua Adolf Friedrich ja sillä tavalla sidotaan sitten Suomen valtio osaksi tätä tällaista ö, valtojen verkostoa, niin ehkä sitten kasvavan paperiteollisuudenkin tarpeisiin löytyy asiakkaita sieltä Saksan teollisilta markkinoilta, joita hallitsee sitten omat aateliset ja tuota noin, niin, miten sen, sanoit sisäsiittoiset tota rojaalit? Sisäsiittoiset kruunupäät. Sisäsiittoiset kruunupäät ja heidän sukulaisensa. Niin, nimenomaan. Kuitenkin pitää muistaa, että oikeastaan vasta toinen maailmansota oli se sota, mikä niin kuin murskasi sen aateliston ja vanhan, vanhan monarkkian valtarakenteet, mitkä oli ollut Euroopassa satoja ja satoja vuosia vallalla. Eikä, eikä se siis tarkoita pelkästään niin tämmöistä formaalia valtaa, vaan niin kysymyksessä on myös juuri niin kuin sanoit, niin kuin semmoinen taloudellinen valta. Ja voi hyvinkin olla, että Suomessa nähtiin tämä vähän niin kuin myös semmoisena talouspoliittisena vetona, että Suomessahan myös maatalous oli aivan riekaleina ja elintarvikepula oli soden jälkeen aivan valtava, eli oikeastaan niin kuin ihan minkälainen vaan apu oli varmasti enemmän kuin tarpeen. Niin, siis Paljon oli meneillään samaan aikaan ja eittämättä tähän kuningashankkeeseen saattoi liittyä paljon intressejä, jotka oli tosi erilaisia intressejä. Joku keittiöpsykologi voisi jopa puhua siitä, kuinka tämä työväen kapina tai punakapina, siis me nyt leikitellään näillä sisällissodan termeillä riippuen siitä, että mistä näkövinkkelistä tätä asiaa katselee, niin kuitenkin se oli ollut merkki sellaisesta pahimman luokan pahuudesta, tuota, jossa rahvaan piirissä ä, oltiin epäonnistuttu kasvattamaan yhteiskunta vastuullinen kansalainen, koska hän kävi sitten yhteiskuntaa vastaan punakapinaan. Siispä siis syntyi tällaisia ideoita siitä, että mitäs jos kuningas tai vahva monarkia... <tönti> Voisi niin kuin paikata sitä, että Suomen nuori kansakunta ei ollut vielä valmis äh, pitämään huolta itsestään näin parlamentaarisin keinoin vaan lähteä johonkin punakapinaan. No joka tapauksessa oli, mikä oli, niin tämä kuningashanke muistuttaa sellaista niin kuin todella nopeatempoista äh, suurta muutosta valtion äh, poliittisessa ilmapiirissä ja suunnissa, joka sitten kuitenkin unohtui äh, aika pian sen jälkeen, kun siitä virallisesti päästiin päättämään. Jo ehkä oman aikansa koronapassi, vaikka se ei nyt ei valtion järjestykseen missään nimessä millään tavalla liittynyt, mutta samalla tavalla tuli ja meni aika äkkiä. Mutta siis lyhykäisyydessään homma vedettiin pian sisällissodan päättymisen jälkeen eduskunnassa niin sanotusti kuin S-hihasta ja, tuota, nämä monarkismi kannattajat vetivät vuoden 1772 valtiosääntöä vedet, vedoten idean siitä, että valtiopäivillä oli valittava hallitsijasuvun sammuessa uusi kuningas. Ja tämä siis perustui niin silloiseen valtiojärjestykseen ja eduskunta päättikin käynnistää näillä argumenteilla sitten pikaisesti kuninkaan vaalin valmistelun. Ja nyt! Soittakaa rumpuja ja päristäkää. Löydettiin siis Friedrich Karl-niminen kuningasehdokas, ja hän oli keisari Wilhelmin lanko. Ja tässähän pitää tietää, että juuri Euroopassa ensimmäisen maailmansodan kuolinkampailu ja käyvä Saksan keisarikunta oli kyseessä, jonka hallitsija sukuun tämä Suomen kuningaskin sitten liittyisi. Ja tota Friedrich itse yllättyi, hän sai niinku kuulla tää sivu sivumenne jossain tota paikallisissa pileissä. Pian kuitenkin Friedrich Karl antoi suostumuksensa tästä mahdollisuudesta nousta Suomen kruunun perilliseksi ja maan kuninkaaksi. Siispä. 25. syyskuuta Tallinnassa tämä Friedrich Kaar tapasi valtiojohtaja P.E. Svinhuvudin ja sai myös suomen kielen opetusta. Eduskunnassa suoritettiin 9. lokakuuta, siis neljä kuukautta sisällissodan päättämisen jälkeen noin suurin piirtein kuningasvaali, joka hyväksettiin ensin suljetussa istunnossa äädin 6441. Mutta tässä pitää nyt Hyvät kuulijat, yrittää ylläpitää sellaista timelinea siitä, että Suomessa päättyi sisällissota 15. toukokuuta. Sitten käynnistyi tämä kuningashange ja joka eteni kohti talvea. Ja Saksa tulee häviämään ensimmäisen maailmansodan 11. marraskuuta, eli hyvin pian. Ja tämä alkoi käymään niin ihmeen ilmeiseksi kaikille muille, paitsi suomalaisille monarkisteille eduskunnassa että tämä Friedrich Karl ei koskaan edes astunut Suomen maaperälle, mutta teknisesti ottaen hän oli Suomen kuningas, koska kuningasvaali hyväksyttiin. Kuitenkin 14. joulukuuta pian sen Saksan hävittyä, niin meidän kuninkaamme Friedrich Karl tai suomalaisittain Friedrich Karle luopui kruunuustaan kirjeellä, joka on niin varmaan oman aikansa versio tekstarilla tota tekstarilla eroamisesta, paitsi että et eroa henkilöstä, etkä parisuhteesta, vaan eroat valtakunnan kruunusta, koska hävisitte nolosti maailmansodan, tai teidän sukune hävisi. Se siitä kuningashankkeesta kuitenkin hetkellisesti ajateltiin, että tämä kansakunta ei ole tarpeeksi kypsä demokratialle jotain. Hommataan saksalainen kuningas. Varmaan tuossa kohtaa ihan järkipäätös koska kuitenkin tuota, <coughs> siinä oli naapurissa aika moni kruunupää päässyt niin kuin valtaistuimeltaan varsin väkivaltaisin keinoin lähtemään, niin ehkä siinä otettiin myös niin kuin pientä semmoista hätävaraa, että kannattaa lähteä tuonne pohjoiseen niin kuin turhan tähden vaarantamaan omaa henkikultaansa. Kyllä, mutta niin vain sitten 1919 hallitusmuodoksi vahvistettiin poliittiset perusoikeudet, sanan ja yhdistymisen ja kokoontumisen vapaudet turvaava tasavallan äh, valtiomuoto. Presidentille annettiin oikeus hajottaa eduskunta ja nimittää hallitus sekä määrätä ulkopolitiikasta. Ja näin on Suomesta nyt tullut sitten ihka aito tasavaltaa. Ja tämähän on itse asiassa mun mielestä yksi niin kuin Suomen historian ehkä merkittävimpiä tämmöisiä ihmeitä, tai ehkä ylpeyden aiheita pitäisi sanoa, että Suomi on ainoa Itäisen Euroopan tai Pohjois-Itäisen Euroopan, mitä se nyt sanoo, ei-Läntisen Euroopan valtio, joka tässä itsenäistyi ensimmäisen maailmansodan jälkimainingeissa, joka ei koskaan muuttunut minkäänlaiseksi diktatuuriksi. Tässä viimeisen sadan vuoden aikana. Kaikki muut valtiot, jotka itsenäistyivät tuossa, olivat jossain vaiheessa diktatuureja. Joko kommunistisia tai fasistisia tai sitten niin kuin aika monien Itä-Euroopan maiden kohdalla, niin välillä oltiin molempia. Ei tietenkään aina ihan omasta tahdostaan, tietenkin kun saksalaiset tankit vyöryy, niin ne on varma, siinä ei hirveästi ollut niin valinnanvaraa, mutta kuitenkin. No, oli meillä kommunisteja Helsingissä hetken aikaa. <laughs> mm. No joo, se on. Se on kyllä aivan totta, mitä turisetkin. Mutta pitäisikö meidän siirtyä eteenpäin tässä suurten muutosten litaniassa? Nimittäin heti pikimmiten sisällissodan jälkeen vielä ennen vuotta 1920 tapahtui paljon merkittäviä muutoksia Suomessa, jotka ansaitsevat oman aikansa. Joo, ehkä niin kuin näistä tärkein mun mielestä niin kuin tämmöinen säpoliittinen pitkälle tähtää meillä tullut muutos on torpparilaki. Tästähän muuten varmaan kaikki, jotka on, muistelee vielä yhteiskuntaopin tunteja, ne niin varmaan muistaa tämänkin. Mutta siis se on oikeasti, jos mun pitäisi valita niin kuin Suomen historian tärkein poliittinen uudistus, ehkä niin kuin eduskuntalakia lukuun ottamatta, niin se olisi todennäköisesti tämä. Tosiaan Siis tässä kun 1918 oli hirvonen elintarvikepula ja muutenkin maatalous oli aivan retuperällä eikä ihmisillä ollut töitä, niin eduskunta sääti torpparilakeina kutsutun lakipaketin. Tämä oli siis niin kuin kaksi tai kolme lakia, mutta puhutaan nyt näistä kaikista niin kuin yhdessä paketissa, koska tämä ei ole Suomen itsenäistymisen jälkeisen lakiopin podcasti, vaan sotahistoriapodi. Niin tota... Se koko pointti-idea oli se, että torpparit, lampuadit ja mäkitupalaiset, jotka oli siis tämmöinen luokka Suomessa, maattomia maanviljelijöitä, jotka siis vuokraviljeli nämä maat omistaville isännille jotain tiettyä peltotilkkua, niin saivat tämän torpparilain myötä sitten lunastaa nämä omat maansa ja sitten tätä kautta niin kehittää sitä maataloutta siinä, kun niin kuin sen jälkeen se torppa ja maa oli omaa. Tätä torpparilakiahan oltiin kyllä valmisteltu jo aika pitkään ennen sisällissotaa, että muistaakseni siinä oli noin kymmenisen vuotta, nyt en muistanut kirjoittaa sitä itselleni ylös, kun sitä valmisteltiin, koska kyllähän se oli niin kuin ollut ihmisille jo pitkään selvää, että jotain uudistusta tähän torpparien ja näiden vuokraviljelijöiden asemaan tarvitaan, mutta siitä oli tullut vähän niin kuin semmoinen oman aikansa sote-uudistus ehkä. Että, että se niin kuin hirveä poliittinen vääntö ja siitä oli tullut semmoinen niin täydellinen umpisolmu, mitä ei vaan saatu ratkaistua. Ja tämä torpparien asemahan oli myös yksi iso syy tälle punaisten aseelliselle vallankumousyritykselle. Toivottavasti nykyinen sote ei vaadi uutta sisällissotaa, että saadaan se läpivietyä. No Kyllähän se saatiin jo läpivietyä, mutta onpa kyllä niin järj järjetön himmeli, että mä oon ihan oikeasti sitä mieltä, että jos joku pystyy mulle niinku järjellisesti perustelemaan, minkä takia se sote on semmoinen, niin tota, äh, lupaan tälle henkilölle jonkun kohtuuhintaisen viskipullon. Ja joo, mielenkiintoinen tarjous, mutta palaten vielä tähän torpparilakiin, anteeksi että keskeytin, Köhö. Suomessahan oli noin 150 000 tällaista vuokraviljelmää sisällissodan syttyessä, eli siis torpparilain muutokset äh, olivat olleet äh, yksi sodan syttymisen niin kuin keskeisistä syistä myös, oikeastaan se muutosten hitaus ja laatu silloin prosessissa. Niin, jos miettii, että 150 000 viljelmää, keskimääräinen perhekoko on silloin ollut varmaan noin siinä neljän viiden kohdilla, tai keskimääräinen se ruokakunnan koko, niin tämä torpparilain uudistus on käytännössä koskettanut noin yhtä kolmasosaa suomalaisista, mikä on siis valtavan suuri osa. Yksi mielenkiintoisimpia yhteiskunnan eheyttämistä edistäviä päätöksiä tässä torpparilaissa tai tässä lakien sarjassa oli 1919 säädetty punakaartilaispykälä, tai siis se punakaartilaispykälä kumottiin. Tämä punakaartilaispykälähän oli siis aikaisemmin evännyt tämän torppien osto-oikeuden niiltä ihmisiltä, jotka olivat osallistuneet tähän punaisten kapinaan kun tämä pykälä kumottiin, niin tämä teki sen, että oikeastaan kaikki punaisen, punaisten puolella osallistuneet torpparit saivat yhtäläisen oikeuden lunastaa omat torppansa kuin ihmiset, jotka olivat pysyneet puolueettomina tai taisteleet valkoisten puolella. Ja tämä on mun mielestä ollut todella suuressa roolissa ehkä siinä, että se niin kuin yhteiskunnan eheytyminen sitten tapahtui etenkin maaseudulla niin nopeasti kuin se tapahtuikin. Ja mulla on itse asiassa tästä vielä ihan todistekin. Nimittäin, kun talvista syttyi noin 20 vuotta myöhemmin, niin näistä torppareista, jotka olivat lunastaneet omat maansa, niin heistä, jotka olivat siitä, niistä perheistä, jotka olivat olleet punaisten puolella tai jotka olivat itse taistelleet punaisten joukoissa, niin ei kieltäytynyt talvisodan syttyessä palveluksesta kuin siis joku ihan muutama yksittäinen. Se on aika iso yhteiskunnallinen muutos tuollainen niin kuin 20 vuodessa. Kyllä ja tässä tuota, yhteiskunnallisessa muutoksessa on ollut monta osapuolta sen kriittisen muutaman kymmenen vuoden aikana, jotka ö, erottavat sisällissodan päättymisen talvisodan syttymisestä. Pitää muistaa, että tämä ikään kuin hävinneiden ottaminen takaisin osaksi yhteiskunnallista vaikuttamista ja prosessia tapahtui pakon sanelemana melko pian sisällissodan päättämisen jälkeen ja suomalaista eheytämistä ajoi alkuvaiheessa etenkin kunnallispolitiikka. Vain muutama kuukausi sisällissodan jälkeen järjestettiin kunnallisvaalit ja esimerkiksi Tampereella järjestettiin kunnallisvaalit joulukuussa 1918, siis samaan aikaan kun vielä puliveivattiin sitä kuningasta Suomeen. Ja ensimmäistä kertaa kaikilla 21 vuotta täyttäneillä oli yhtäläinen äänioikeus vuonna 1917 säädetty lain mukaan. Ja niin vaan kävi, että sosiaalidemokraatit saivat 23 paikkaa ja kristillinen työväki kolme paikkaa. Porvalliset ryhmät vaan 16 paikkaa. Sodassa hävinneet siis voittivat ensimmäisissä vaaleissa sodan jälkeen. Ja tämä on nyt niin kuin mun mielestä sellaista next level tasavaltalaishommaa, että samaan aikaan kun siellä vielä epäiltiin suomalaisten kykyä järjestäytyä kunnolliseksi valtioksi, niin se tapahtui silmien edessä. Nämä tuota, sosiaalidemokraatit aloittivat sitten omat tuota, uudistuksensa niin, että parinkymmenen vuoden jälkeen talvisodan, talvisodan syttyessä ei ollut enää kauheasti sellaisia tyytymättömiä kansarivejä, jotka olisivat valmiita liittymään Stalinin sosialistiseen unelmaan. Ja me tulemme vielä tässä jaksossa kertomaan vähän myöhemmin Venäjältä paineista ja Suomen palanneista maahanmuuttajista, jotka osasivat kertoa sen kommunistisen, bolshevistisen, sosialistisen työväen paratiisin rakentamisprosessista ja ehkä enemmänkin siihen liittyvistä kauhuista. Silloinhan se, mitä tapahtui Venäjällä, oli aika pitkälti huhupuheiden varassa ja Bolshevikin vallankumouksen raakuuksistakaan ei ollut varsinaisesti tietoa, ennen kuin sitä tietoa sitten alkoi pikkuhiljaa sieltä tihkumaan. Moni lähti esimerkiksi sisällissodan loppuvaiheessa Venäjälle karkuun vain palatakseen myöhemmin 20-luvulla takaisin. Niinpä. niinpä. Paljonhan nykyäänkin puhutaan mediassa tai monessakin asiayhteydessä niin osallisuuden tunteesta. Ja mun mielestä tässä sisällissodan jälkeisessä Suomessa, vaikka ehkä nyt ei olla sitä termiä varsinaisesti käytetty, niin ollaan kyllä mestarillisesti onnistuttu luomaan tämä osallisuuden tunne suurelle osalle kansasta. Ollaan ensinnäkin annettu omaisuutta, eli maata, eli se torpparilaki, jonka avulla suurella osalla on oikeasti ollut niin kuin semmoista käsin kosketeltavaa omaisuutta, joka ensinnäkin turvaa elannon ja antaa sulle jotain puolustettavaa yhteiskunnassa, ja sitten toisaalta tämä nopeasti alkanut demokraattinen prosessi, kuntien ja sitten myöhemmin eduskuntavaalien muodossa on antanut myös osallisuutta siihen poliittisen päätöksentekoon. Mun mielestä tämä on jossain määrin niin aika, aika kaunista. Me hirveän harvoin pystytään puhumaan niin totta kai sotahistoriaa käsittelevässä podcastista niin kauniista tai semmoisista positiivisista asioista. Niin tämä on kyllä ehdottomasti yksi niistä. Aivan totta puhut. Siis ihmet tunnetaan vuoden 1918 sisällissodan ihme on vähintään yhtä suuri. Suomalaiset järjestäytyivät ja ryhtyivät rakentamaan ja perustamaan hyvinvointivaltiolle pohjaa samaan aikaan, kun viimeisten teloitusten laukaukset vielä kaikuivat korvissa. Voidaan puhua myöhemmin myös siitä, kuinka sisällissodan varjot ja perintö leimasi kuita ihmisiä vielä pitkälle sodan päättämisen jälkeenkin, mutta syytä on muistaa se, että suuressa kuvassa yhteiskunta eheytyi erittäin onnistuneesti kuluneiden vuosikymmenien aikana. Jep. Mutta samaan aikaan pitää muistaa, että maailmanpolitiikan aallot heiluttaa Suomaa ja paljon suuria asioita on läpikäytävä, koska niissä on ihan suoria vaikutuksia maamme historiaa myös ulkopoliittisessa mielessä. Niin, no nyt kun ollaan kerrankin saatu puhuttua jostain niin kuin kauniista ja mukavista asioista hetken, niin mennäänpä sitten tähän ulkopolitiikkaan, mikä on sitten kaikkea muuta kuin kaunista ja mukavaa. Tosiaan mehän ollaan tässä aikaisemmin sarjan saatossa puhuttu jo vähän Neuvostoliiton ja Saksan asemasta ja miten Saksa ja Neuvostoliitto vaikutti Suomen historia on tässä sisällissodan aikana ja hiukan ennen sitä ja hiukan sen jälkeen. Mutta mitä sitten muualla Euroopassa tapahtui? No, niin kuin aikaisemmin puhuttiin, niin suuret imperiumit olivat kaatuneet itäisessä Euroopassa ja läntisenkin Euroopan siirtomaa imperiumit vapisivat perustuksissaan. Eurooppahan oli syntynyt siis kasapäin uusia valtioita, niin kuin esimerkiksi Tsekkoslovakia, Puola, Unkari, Jugoslavia ja Baltian maat, jotka sitten kaikki olivat tähän niin kuin yhtäkkiä ponnahtaneet ihan parin vuoden sisällä oikeastaan maailman kartalle tai olivat muokkautuneet uudestaan. Monelta osin samat yhteiskunnalliset ongelmat, jotka oli Suomessa aiheuttaneet sisällissodan, vavisuttivat myös näitä uusia maita. Ja tilannetta ei ainakaan parantanut se, että esimerkiksi nykyisen valko Ukraina ja Venäjän alueelta pakeni miljoonittain ihmisiä, etnisiä vainoja, sotaa ja nälänhätää. Ranska ja Britannia toki yritti pitää jonkinnäköistä Jötä Euroopassa, ja ainakin teoriassa silmiä siristään yrittää tukea jossain määrin demokraattisiksi tai monarkistisiksi laskettavia voimia eri puolilla Eurooppaa, mutta etenkin Ranska oli ottanut niin pahasti dunkkuun ensimmäisessä maailmansodassa, että siitä ei ollut kyllä paljon enää leikkimää Euroopan omistajaa, kun sielläkin hallituksella oli täysi työ pitää maa leivässä ja yrittää korjata sodan jälkiä. Ja siis kun sanon, että Britannia ja Ranska yritti tukea niin jossain määrin demokraattisia tai monarkistisia ö, voimia, niin siis monestihan nämä oli ihan täysin suoraan vain jotain paikallisia sotapäälliköitä. Esimerkiksi Venäjän sisällissotaanhan Ranska ja Britannia molemmat ja Yhdysvallat itse asiassa laittoi lusikkansa siihen soppaan, että niillähän oli tuolla Pohjois-Venäjällä, niin Valkoisen meren rannalla ja niin Vienan Karjalassa semmoinen aivan käsittämätön sotaretki missä <laughs> ne kävi paleluttamassa muutama tuhat miestä niin kuin aivan turhan takia sitten Krimiille käytiin joku pieni oma mittelö ja sitten Japanihan oli tuolla kauko myös sekaantunut valkoisten puolella tai niin kuin ainakin piti huolta siitä että heidän imperialistiset tavoitteensa Manchuriassa pääsivät niin kuin oikeuksiinsa se onkin muuten ö, yksi jakson aihe itsessään, että mitä tapahtui oikein Venäjän sisällissodan pyörteessä siellä päin maailmaa. <laughs> se, se, villi itä on niinku ihan asia itsessään, mutta... Liittyy kyllä ihan suoraan Suomen sisällissodan jälkeiseen valtiokehistoriaakin nämä Itä-Karjalan kansannousut ja heimosodat, joihin suurvaltojenkin joukot hyvin hämärissä ja omituisissa Tuota, yhteyksissä ottivat osaa. Suomalaiset puoliviralliset retkikunnat tekivät niin sanottuja heimusotaretkiä rajan yli Itä-Karjalan Itä alueille pyrkien Suur-Suomen luomiseen. Tämähän on niin kuin, jos puhutaan siitä monarkistihankkeesta, niin voitte olla varmoja, että vaikka kuningasta emme saaneet tähän maahan, niin ne tyypit, jotka havittelivat Karjalan yhdistämistä Suursuomen uuteen valtioon, niin eivät olleet kadonneet mihinkään sen jälkeen. Tästähän meillä on itse asiassa ihan kokonainen jaksokin olemassa, joten menkääpäs kipin kapin katsomaan aiheesta. Puhuttakoon myös siitä, että Venäjän vallankumouksen jälkimainenkeihin kuuluu ilmiö, jossa ö, rajan yli molempiin suuntiin siirtyi mittavia pakolaisvirtoja. Ja kuten oli aikaisemmin silloin sanonut, niin ö, tuhansia sisällissodassa tappiolle jääneitä punakaartilaisia oli painot Venäjälle ja heistä monet palasivat pitkin poikin. Ö, 1920-luvun taitetta takaisin Suomeen. Ja pakolaisia tuli Suomeen useana aaltona 1918 talvesta kevääseen 1922 ja yhteensä yli kolminkertainen määrä Venäjälle paineisiin verrattuna olivat nämä. Eli siis sieltä tuli myös suuri määrä Venäjän sisällissotaa karkuun lähteneitä venäläisiä tuolloin, jotka muodostivat aikanaan Suomeen, uuteen Suomeen merkittävän vähemmistön. Ja jos miettii, että niin kuin, kyllähän Suomessakin yritettiin silloin hillitä tätä pakolaisten määrää, koska ensinnäkin A, ei ollut ihan hirveästi ruokaa tai muutakaan elintarpeita, mistä niin kuin, antaa, ja B, kyllähän niin kuin, venäläisiin suhtauduttiin aika epäluuloisesti, ja sitten tämä epäluulo myös kyllä monesti koski näitä karjalaisia tai inkiriläisiä, jotka sieltä tulivat uh, noihin aikoihin, mutta... Eipä Suomella ollut oikein rahkeita niitä estääkään, koska no, itäraja on vielä nykyäänkin aika asumatonta seutua, niin voitte kuvitella, että 1919-1922 siellä on asunut vielä vähemmän jengiä. Plus, jos niin kuin, tällä hetkellä on hirmoinen ongelma pitää rajoja kiinni, niin kuin herran vuonna 2023, niin <tosivutus> silloin on ollut kyllä rajan valvomiseen käytettävät resurssit ja mahdollisuudet vielä niin kuin, ihan toista tasoa. Ja tuota, <tosio> nyt niin kun mä näen valtavia ironian aaltoja tässä yli sata vuotta sitten valinneessa Suomen tilanteessa. Nimittäin vallankumousta seurannut sisällissota kääntyi lopulta Pohjois-Venäjällä valkoisten tappioksi tuolloin, ja valkoisen armeijan rippeitä perääntyi Suomeen Repolan ja Porajärven kautta, ja Hyvät kuulijat, heidät sijoitettiin Lahden Hennalan punavangeista tyhjennetylle kasarmille perustettuun sitaateessa keskitysleiriin. Osa heistä jatkoi matkaansa Länsi-Eurooppaan, muun muassa Ranskaan liittyäkseen muukalaislegioonaan ja osa venäläisistä sekä valkoisten joukoissa palvelleet karjalaiset jäivät Suomeen. Mutta tämähän on niin hyvin normaali turvapaikka, kuin proseduuri, että kyllähän 2014kin sijoitettiin pakolaisia Hennalan punavangeista tyhjennetylle varuskunta-alueelle. <tos> <tos> Joo, ja siis tässä pitää tarkentaa, että siis tämä keskitysleiri ei ole nyt meinannut mitään tuhoamisleiriä, vaan tässä on, niinku, aikalais asiakirjoista aikalaisasiakirjoista löytyvä käsite, joka on siis tarkoittanut sitä, että ihmiset on keskitetysti siellä. Toki niin kuin 2023, kun lukee sanan keskitysleiri, niin siinä heti vähän niin kuin kulmakarvat kohoaa, mutta <coughs> niin kuin pitää tarkentaa, että ei ollut kysymyksessä mikään... Tota, mikään tämmöinen tuhoamissetti. Voidaan puhua termistä villi-itä. Siellä on ollut täydellinen show päällä ja ihmiset ovat paineet kaaosta. Sisällissodan alettua Suomi ja Neuvosto-Venäjä olivat teknisesti katsoen sodassa tammikuusta 1918 alkaen lopulta 14. lokakuuta 1920 maiden välillä solmittuun Tarton rauhansopimukseen asti. Ja tämä on me, hyvin merkittävä virstanpylväs Suomen ja Venäjän tai silloisen Neuvostovenäjän välien vakiintumisesta. Sopimus hyväksyttiin Suomen eduskunnassa äänin 163-27 ja ratio, ratifiointiasiakirjat vaihdettiin valtioiden välillä. Sopimus astui sitten voimaan 31.12.1920. Paljon tärkeitä juttuja tapahtui Tarton rauhassa. Siis neuvosto Venäjä tunnusti Suomen historialliset rajat ja luovutti Suomelle muun muassa Petsamon, jonka Venäjän keisari Aleksanteri II oli vuonna 1264 luvannut liitettäväksi Suomeen vastineeksi Venäjään liitetystä Siastarjoen asetehtaan alueesta. Suomi lupautui myös palauttamaan veriseksi päättyneen Vianan ja Aunuksen retkikuntien, siis nyt puhutaan niistä heimosodista, retkikuntien aikana Suomeen liittämisestä päättäneen Repola ja Porajärven pitäjät. Venäjän sisällissotahan kyllä itsessään jatkui vielä muutaman vuoden, aina 1922 asti. Tähän Suomen ja neuvosto välillä solmittuun Tarton rauhaan on hyvin todennäköisesti vaikuttanut aika paljon se, että noin samoihin aikoihin syttyi Neuvostoliiton ja Puolan välillä sota. Ja siis uh, Puolallahan oli ihan oikeita niin kuin sellaisia mm, niin kuin vakavasti otettavia pyrkimyksiä nyt kukistaa Neuvostoliittoja ja niin laajentaa alueita huomattavasti itään, että Neuvostoliitolla oli tässä niin kuin sellainen ihan selvä intressi nyt uh, ensinnäkin normalisoida suhteensa naapurimaihin ja sitten toisaalta myös vähän niin kuin pitää huoli siitä, että ei tule niin jotain suomalaisia opportunistisia hyökkäyksiä sieltä pohjoisesta päin, koska samaan aikaanhan vielä käytiin toisaalta Puolaa vastaan sota, kaukasuksella mähi mähistiin, kaukoidassa mähistiin kiinalaisten kanssa ja sitten Siperiassa oli vielä näitä valkoisia kenraaleita ja myös vissiin kaukasuksellakin oli jotain, jotka sitten osaltaan niin kuin taisteli bolshevikkeja vastaan. Että tässä oli tota. Katsottiin sitten parhaaksi, että joku niin petsamo ei ole nyt niin tärkeä alue, että kannattaa ruveta tähistä resursseista sen takia nipistämään. No, mutta näin vain sitten 20-luvun alkaessa ja pikkuhiljaa edetessä Suomen asema yhtenä kansakuntana kansakuntien joukossa alkoi pikkuhiljaa vakiintumaan ja niin alkoi myös Suomessa maan sisäpoliittiset olot vakiintumaan ja talous pikkuhiljaa kasvamaan sieltä sodan aiheuttamasta kuopasta. 1920-luvun edetessä talouskasvu kohentuikin. Suomen tärkein raaka-aine oli puu ja paperiteollisuus toimi talouskasvun edellistäjänä. Vieni ja työpaikkojen muodossa se näkyi myös tavan tallaajalle. Teollisuus sai tarvitsevansa energiaa muun muassa vesivoimalaitoksista ja maatalous koneellistui. Tässä sisällissodan jälkimainingeissa voidaan katsoa, että Suomen teollistuminen ja kaupungillistuminen edistyi myös omaa reipasta tahtiaan. Suomen tärkein kauppakumppani oli näinä tulevina vuosina sotien välisenä aikana siis Iso-Britannia ihmistenkin arkeelämä rauhoittui ja hyvin perinteisenä pidettyinä suomalaisia juttuja alkoi ilmestyä katukuvaan. Esimerkiksi Yleisradio, siis Yle, aloitti lähetyksensä vuonna 1926 ja elokuvan voittokulku alkoi Suomessa 1930-luvulla. Semmoisia tähtiä kuten Tauno Palo ja Ansa Ikonen päätyivät valkokankaalle kansan ihailtavaksi. Lisäksi 1920- ja 30-luvuilla Suomesta kehittyi kansainvälisessä urheilussa suurvalta. Niin, Paavo Nurmikin toi yksinä olympialaisista yhdeksän kultamitalia, mikä taitaa olla kaikkien aikojen kovin juoksusuoritus. Tai jos se ei nyt kovin, niin ainakin yksi kovimmista. Suomessahan myös juomakulttuurin koetettiin saada muutosta kieltolailla. Suomessahan oli siis kieltolaki 1919-1932, mutta laki toimikin päinvastoin kuin oli tarkoitus. Kansa joi enemmän ja rikollisuus lisääntyi. Kieltolaki kumottiin kansan äänestyksessä vuonna 1932 ja samalla kertaa perustettiin sitten kaikille varmasti hyvin tuttu Suomen valtion alkoholimonopoli eli Alko. Tosin tuolloin vielä viina oli kortilla, eli sitä sai ostaa vain tietyn määrän per mies, per tietty aikamäärä ja sitten se määrä, mitä ostettiin väkevämpiä, niin tota, laitettiin siihen kortille ja sitten siitä niin kuin katsottiin, että ei liikaa tullut kenenkään juopoteltua vaan. Ja eipä muuten ollut pelkästään tiukat, vaan taisi olla kaikki alkoholikortilla sillä. Tässä 1930-luvullahan oli vielä paljon uusia poliittisia virtauksia, esimerkiksi vaikka Mäntsälän kapina ja fasismin nousu Suomessa YMS, mutta eipä mennä niihin tällä kertaa, koska musta tuntuu, että Lapuan liike ja Mäntsälän kapina ja tämä koko juttu taitaa olla ihan oman jaksonsa aihe. Näihin kuviin ja tunnelmiin voitaisinkin sitten pikkuhiljaa itse asiassa paketoida tämä Sota ja historiaa podin jaksosarja. Me ollaan siis tosiaan nyt puhuttu sisällissodasta noin seitsemän tuntia, kuusi seitsemän tuntia kontenttia, eli tämä on ehdottomasti ylivoimaisesti meidän podcastin pisin jaksosarja. Toivottavasti olette tykännyt, koska tähän on kyllä myös tehty aivan valtava määrä taustatyötä. Ville, mikä on tämän jaksosarjan viimeisen jakson opetus? Tuota, ensinnäkin tahtoisin sanoa, että ollut huikean <laughs> mielenkiintoinen jaksosarja. Mutta Ja, ja kiitos tota, niin kumppaneille ja kiitos mielen, mielenkiinnosta. Suomen syntyhistoria on ollut niin myrskyisä, että suorastaan jännittää ajatella, että mitä tulevaisuus pitää sisällään. Ehkä kuitenkin kannattaisi muistella sisällissodan tarinaa sellaisena opetuksena siitä, että Kuinka ikävistä olosuhteista voi lähteä liikkeelle vielä ikävämpi dominoketju? Ja kuinka sitten tällaisen trauman jälkeen, niin se eheytyminen tapahtuu sitä kautta, että mukaudutaan maailman menoon ja otetaan kaikki mukaan siihen tota, yhteiskunnan järjestämiseen. Myöskin se hävinnyt osapuoli. Näinpä, näinpä. No, eiköhän tässä ole sitten tämä Sota ja historiaa podin jaksosarja. Kiitos kaikille, jos olette kuunnelleet tämän alusta asti. Tota, jos ette ole kuunnellut alusta asti, niin äh, aika omituinen tapa kuunnella <coughs> sarjoja, mutta kuka minä olen kenenkään podcast kuuntelutottavuuksia tuomitsemaan. Äh, tota, jos haluatte tukea tätä toimintaa, niin se onnistuu tuolta Buy Me A palvelun kautta koska no, kahvi on erittäin tärkeää tällaista historiallista podcastia tehdessä ja sen juontamisen tiimellyksessä. Tämä oli tämä sota podin sarja tällä kertaa. Kiitämme myös jälleen kerran Vapaussodan invaliidien muistosäätiötä ja kaikkia ihmisiä siellä päädyssä. Ja nyt jätetään tämä aihe hetkeksi ja ensi kerralla sitten aivan muihin kuviin ja tunnelmiin. Yes, se on juuri näin. Kiitos kaikille kuuntelijoille ja minun puolestani tässä oli kaikki tällä erää. Se on moro.